paikka. Mä oon merkannut kaikki tänään ja ollaan hävitty. Tinne, okei. Hui vittu, mä pelästyn. Mä luulen, että siinä on piho. Mä en näy. Kauppa. Onks tuolla sisäpihalla vielä kaiken lisäksi? Juu. Joo, ne otti sen tosta jalosta. Hän näkee sut. Red's done and dusted. Hyvä. Mä oon nyt ulkona varmaan. Location marked for you. Mä katon ikkunaa. Etenen. Mulla on snappi, jos tarvii. Se on edelleen siinä. Fragmentation. Tuolla. Over here. Ota dedissä. Joo, mä kierrän toiselta puolelta. Hyvä. Kaks heijää. Regrouppaan, hyvä. Lataan. Kas. Joo, toinen hyppäs alas kai ja toisen mä tapoin tähän. Tässä on satcheli. Hyvä. Enemy soldier nearby. Toh, lasketu! Ei ole hyvä olla yläpuolella. Tuolla menee kavereit. Yksi downi. Tappo. Hyvä. Tuolla downi. Tappo. Joko. Siellä vaan sen takia, että et mua ei näy heti kartassa, jos mä ammun. Siinä on yksi downi, yksi on kuollut. Ja se yhtään mistä on jengi? Kello kahdessa, kaksi äijää. Tos vai? Sighted on target. Pysy siinä. Ne sotii. Pysy siinä. Tää on paljastettu tyttös. On yksi ykkönen. Yksi on jossain tuolla, yksi on siellä sun. Yksi ykkönen. Joku se jostain ylhäällä. Sinisessä. Mä väitän, että se on sinisessä. Siellä. Hyvä. Pressi päälle. Pysty olemaan siellä. Se on todennäköisesti siinä tossa noin. Rally point mark for you. Mennään liian kautta. Siinä on cliffi aika hyvä siinä. Mä jäisin siihen. Alapuolella. Siellä. Siinä. Nää. Finally. Että säily siinä precisionin aikaa. Se oli siellä koko ajan varmaan siellä cliffin alla takana.